voitonnus. Tosi tehokkaasti nappaa pakaraan kiinni. Äärimmäisen tärkeä juttu. Paina kantapää alaspäin. Ei jalkaa näin, vaan paina se kanta alaspäin. Sitten se osuu kunnolla sinne pakaraan. Ryhdikäs asento. Ja lähde avaamaan haaroja niin leveälle kuin liikkuvuus vaan riittää. Ja rauhallinen liike molempiin suuntiin. Ei semmoista repivää ja nykivää. Pidä rinta rottingilla hyvässä rytmissä. Tehoja tähän liikkeeseen saa sillä, että nojaudu hieman eteenpäin ja jatka siten, tuntuu heti paljon paremmin. Tai ota jopa masiinasta kiinni ja tuu ilmaan kokonaan. Mut koko ajan selkä suorana.